Kiiksä pä kiiksä, siis seksivallankumousaalto on lopultakin pyyhkisen meikäläisen ylitte. Mitä hemmetin seksivallankumousaalto? No sen nyt just vielä ymmärtää, että oma akka pakkaa päälle keskellä kirkasta päivää. Mutta koko suku pakkaa päälle. Ja vielä osa firman henkilökuntakin, niin se alkaa olla niinku pikkasen liikaa näin naisten miehellekin. Nyt kun on naama umpeita, minä käyn hakemassa vielä talonmiehen akan istumaan sinun naamas päälle. Etkö mitenkään vois hakea siis talonmiehen tytärtä? Sitä kattelis paljon mieluummin niinkin läheltä kuin naaman päältä. Pysyykö se naama ummessa vai? Pysy, olisi niin karmea uhkaus. Hyvä.